jotkin asiat ovat sellaisia vähän niin kuin oraavien tekemät rikokset, että niihin nyt ei välttämättä kannata aivan hirveästi panostaa. Ensinnäkin sen takia, että ne ovat pikkurikollisia ja toisaalta sitten aihe ei välttämättä ole kauhean relevantti. Ja kolmanneksi sinä täysin supportaat luonnollisesti tällaista toimintaa. Joka tapauksessa, kun me mietimme maailmaa, niin jotkin asiat todella ovat vähän niin kuin oraavien tekemää rikollisuutta. Esimerkiksi pikkuasioista valittamisesta voidaan napata Jenni Haukion. Jenni Haukiolta tuli väitöskirja. Ja tämän väitöskirjan tiimoilta on keskusteltu siitä, että mikä on ja ei ole suomea, ja hyvin jännittävästi, kun tätä katsoo, niin vaikuttaa kovasti, että aiheena ei itse asiassa olekaan kieli, vaan se, että tietyn näköiset kielet ja sanat ovat sellaiset, jotka eivät kuulu niin sanottuun tavalliseen puheeseen, ja tämä voidaan liittää itse asiassa aika globaaliin liikehdintään. Tämä on ihan mielenkiintoinen. Moni vihaa sivistyssanoja, moni vihaa anglismeja. Itse taas näen, että on muoto ja sitten on sisältö. Ja jos sulla on väitöskirja, niin silloin sen sisällön täytyy olla lähes täydellinen. Ja monesti tämä vaatii lainasanojen ja sivistyssanojen käyttämistä, koska niillä on riittävän eksaktit sisällöt, jotka erottavat ne muista sanoista, joilla on epämääräisemmät sisällöt ja niin edespäin. Ja tämä globaali keskustelu vastaavissa asioissa nostaa esiin sen, että kun ihmiset puhuvat erinäköisistä asioista, kuten vaikka rikostilastojen analyysistä, niin siellä nousee esiin se, että he haluaa yliyksinkertaistaa asioita. Ja tässä mielessä, jos Jenni Haukion väitöskirja on based, koska me ymmärretään heti siitä otsikosta, että siinä nojataan tavallaan siitä, kun meillä on poliittinen toiminta ja sosiaalinen media, niistä usein myydään tällaisella ideaalilla, joka on semmoinen haihatteluutopia, joka muistuttaa nimenomaan tätä ajatusten vapaata markkinaa. Mutta sitten käytännössähän se on käytännössä sitä, että sä aktivoit sun omia, ja tää liittyy voimakkaasti jopa polarisaatio ja muuhun vastaavaan. Ja tässä yhteydessä me voidaan huomata, että tämä voi olla se, mikä monia loukkaa tässä Haukion jutussa, eli oikeisto on jostain syystä aika voimakkaastikin sitoutunut siihen kuvitelmaan, että he edustavat sitä sananvapautta ja ajatusten vapaata markkinaa, mutta samalla he on se polarisaatio. Ja tämä näkyy osittain siis tässä Alfa-kanavassakin, eli siihen liittyvässä keskustelussa on noussut esiin se, miten se Alfa-kanavan ohjelmisto on niin ihanaa, kun se ei ollut repivää, vaan se oli muodoltaan väkivallatonta ja muuta tällaista. Mutta samanaikaisesti meidän täytyy muistaa, että jos meillä on Sanna Ukkola, niin hän ei vain ole polarisoiva, vaan hän on suorastaan polarisaatio. Ja tämä on semmoinen vaikea asia, koska ihmisillä hyvin helposti se muoto on se, mihin kiinnitetään huomiota. Eli esimerkiksi joulun kaunis sanoma on monelle se, että on se kuvasto, missä on se Jeesus-lapsi siellä seimessä, ja sitten hänelle tuodaan lahjoja, ja sitten siellä on niitä lampaita ja kaikkea muuta tämmöistä ihanaa idylliä, mutta samalla unohdetaan, että niitä lahjoja tuodaan sen takia, että saatana virittää ansan, ja se lapsi syntyy talliin saastaisiin olosuhteisiin ja muuta, mikä on ollut sen alkuperäisen tarinan idea. Eli siinä Jeesuksen syntykertomuksessa niin kuin raamatullisesti on nimenomaan se ajatus, että ei ole sijaa edes majatalossa ja näin edespäin. Mutta ihmiset unohtaa tämän sisällön jopa tämmöisissä keskeisissä kertomuksissa sillä, että katsotaan muotoa. Ja tässä mielessä Alfa oli varmasti ulkomuodollisesti erittäin poliittisesti korrektia, mutta samalla se oli hyvin repivää ja polarisoivaa. Ja tämä tietysti kuuluu tähän nykyajan politiikan henkeen, niin kuin Haukion väitöskirjan otsikosta voidaan kaikki päätellä. Mutta ei me suomalaiset tässä tosiaan yksin ole, eli niin kuin on vähän viritellytkin, niin me voidaan nähdä, että kun puhutaan ulkomaisista erinäköisistä tilanteista, niin siellä se systeemi saattaa olla se, että se liberaalien näkemys vähän niin kuin typistetään ja olkiukotetaan siihen, että
valkoinen mies on paha, white man is evil, valkoinen heteromies on niin vihattu ja vainottu. Mutta tavallaan sitten kun sitä selittää, että mitä siinä tavallaan ajaa, niin ne haluaa silti typistää sen siihen yksinkertaiseen muotoon. Ja tämä on hyvin jännä juttu, koska se järki ja logiikka kuulemma on näiden arvokonservatiivien puolella aina. Mutta kun me ruvetaan avaamaan sitä, niin me huomataan, että aika moni niistä vetää kaiken siihen, että on siistejä kahtiajakoja, on hyvä versus paha ja on sitä, että vihataan valkoisia, kun ei olla samaa mieltä kuin joku tämmöinen normaali keskiverto ja ajatellaan jopa niin, että koska demokratiassa enemmistö puhuu, niin jos on enemmistö valkoisia, niin sitten se on valkoista ylivaltaa tai demokratia on rikki ja niin edespäin ja niin edespäin ja niin edespäin. Eli nämä ajatukset on tämmöinen vaikea. Ja tämä tämmöinen ilmapiiri tietysti korostaa just sitä, että tämmöisessä arvokonservatiivisessa maailmassa niin se tyhmyys on mukavassa aina niin liberaaleilla, mutta konservatiiveilla on pienempi sanavarasto, niiden argumentit on aina typistetympiä, ne pyrkii myöskin typistämään niiden vastapuolten sanomisia mahdollisimman pitkälle, ja tämä tämmöinen yliyksinkertaistamisen ja kahtia jakamisen henki on tosi vahva, ja sitten tavallaan muistetaan, että hei, eihän se ole mikään järkipuolue, vaan se on moraalipaniikkien puolue. Ja tähän liittyen tietysti on olemassa paljon mielenkiintoista materiaalia, jotka just kertoo siitä, että miten moraalipaniikkeja voidaan synnyttää ja muuta vastaavaa, mutta siitähän tavallaan tässä Haukion otsikossakin oli kysymys.